No niin, nyt ollaan kotiutumassa täältä Etelä-Pohjanmaan kiertueen viikolta. Ja ei, tehän oli meillä tämmönen, että maanantaina oltiin Ilmajoen lukiolla, tiistaina oltiin Evijärven keskikoululla, keskiviikkona Lappajärven yhteiskoulu, torstaina eilen Kurikan yhteiskoululla ja tänään Isojoen koululla. Ja mites Taru, tämän päivän palautepoimintaa tuolta Isojoelta, joka oli rauhallinen päivä itse asiassa, mukava, mutta sangen hiljaisia oppilaita. Joo. Tästä tulee paria palautetta sitten. Elikkä fiilikset oli hyvät. Rentoutus oli ihana, 6/5. Rentoutus oli mahtava, tulkaa toistekin. Vallan mainiot fiilikset. Ja aivan mahtavaa. Kokonaisuudessa viikko on ollut siinäkin mielessä tämmönen kevyen tuntunut, että aurinko on alkanut hellimään, tää kevätaurinko. Jaksanut hyvällä sykkeellä painella viikon, jossa on ollut hyvin kanssa vieraanvarainen meininki paikassa jos toisessakin. Ja lämmin kiitos tämän viikon yhteistyökumppaneille, jotka on viikkoa mahdollistamassa. Ja tikkasin tämmöistä rännän tavasta, nyt sitten alkoi tulla näin palumatkan kunniaksi. Mutta kotimatka on aika lyhyt, jaksaa painaa ja iloinen päivä takana. Niin mikäs se mukavampi, kun jatkaa ilosta viikonloppua kohti. Kiitos kaunis.